Koko Life 10 Paula Alajuma 0-4 takkiin HJK:lta tässä lauantain pelissä. Joo. Ilmeistä näkee, että aika pettynyt mieli. Siis totta kai. Siis aina kun otetaan takkiin, niin ei se hyvältä tunnu. Ja meillä oli selkeä strategia, että miten lähdetään kaataa HJK:ta. Ja me ei ihan päästy nousee siihen meidän tavoitteeseen. Et totta kai harmittaa. No se ensimmäinen puoliaika, niin teillä oli siinä omat tietyt paikkanne ja silloin meni homma aika lailla ilmeisesti sen sovitun sotataktiikan mukaan. Siis kyllä joo. Siis päästiin nopeisiin vastahyökkäyksiin ja haettiin niitä pelaajia, haettiin niin kuin oltiin sovittu. Mutta sitten meillä oli paikkoja, ne pitäisi saada niistä sisään, mutta kyllä se ymmärtää aina, ei natsaa. Mutta että ekalla jaksolla kyllä jaksettiin painaa ja yrittää. Kyllä. No mitä se ensimmäinen HJK-maali, eikö se yhtään kaivertamaan mieltä, kun sinne oli kuitenkin teidän pelaajista Riika Keto ja oli loukkaantuneena pelin jatko ja sitten vastustaja teki siitä maali? Joo, rillin makastava kentässä. Kyllä se näin menee nykyään, että peli jatkuu niin kauan tuomari viheltää. Ja kyllä se jokainen pelaaja tietää, että tietenkin siellä osa rupesi huutelemaan, että pistäkää se yli, mutta se on tuomari, joka määrää, että milloin lopetetaan. Että kyllä tilanteet pitää pelata loppuun asti. Tuomari päättää. Oliko se 0-2 sitten se lopullinen niitti? Tuntui, että sen jälkeen teiltä vähän niin kuin bensa loppui. En mä usko näin. Ei meitä nujerta millään kahdella maalilla. Et kyllä me noustaan niistä. Et tietenkin sitten rupesi jalka painaa. HJK liikutti hyvin palloa ja halusi kokea palloa. Sitten alkoi vähän tuntua. Paula Alajuma, tosi hankala sarjakauden alku. Nämä vaikeat, kovat joukkueet on tullut tähän heti kättelyssä teitä vastaan. Teillä pieni rinki ja vähän loukkaantumisia. Mm. Onko nyt se paikka, että nyt tavallaan niin kuin nollataan tämä juttu ja sitten lähdetään niin kuin uuteen kauteen? Ehdottomasti. Siis ei me ruveta tässä vaiheessa mitään sarjataulukkaa tuijottaa. Et kausi on pitkä, meillä on vielä monta peliä, meillä on pitkä kesä eessä. Et vaikka meillä on kapea rinki, meillä on taitava rinki ja me kyllä pystytään nousemaan. Nyt ruvetaan ottaa niitä pisteitä. Nyt ruvetaan ottaa ne pisteitä, kyllä.